Hei, täällä Arto Luukkanen Järvenpäästä, Järvenpään valtuustosta, ja minulle eräs 9. luokka lähetti sarjan kysymyksiä, ja ajattelin parhaani mukaan vastata näihin. Ja ne on erittäin hyviä kysymyksiä, haluan onnitella kaikkia niitä, jotka ne on tehnyt. Oikein piti miettiä suu muuturussa, että miten hän näihin oikein vastaisi. Mutta ensimmäinen kysymys on se, että mitä puolueesi edustaa ja minkä tarkoituksena se on. No, olen siis perussuomalaisen puolueen jäsen, ja se edustaa kaikkia suomalaisia. Me ei olla vasemmistopuolue eikä oikeistopuolue. Me ollaan asiapuolue, joka haluaa kaikkien suomalaisten hyvää. Ja on sitä mieltä, että Suomi on tärkeä ja hyvä maa maailmassa. Ja että se voi toimia tässä maailmassa vain sillä tavalla, että se tietää sen oman arvonsa. Mitä se puolue oikeastaan ajaa? Jos mä sanon yhdellä sanalla, se on kohtuutta. Kohtuutta niin suomalaisille, kohtuutta kaikessa, jokaiselle ihmiselle täällä. Ja me halutaan, että tämä hyvä Suomi, mikä meillä on, niin säilyisi vielä monta vuotta meidän lapsille ja myös teidän lapsille. Ja että se olisi hyvä paikka kaikkien suomalaisten elää. Jaha, nyt meni tässä näin pieni ongelmia, mutta minäpäs jatkan heti välittömästi. No sitten, mitkä ovat sinun tehtäväsi kaupungin valtuutettuna? Olen siis perussuomalaisen Järvenpään, Järpsin, meidän valtuustoryhmän puheenjohtaja, ja tämä on tärkeä asia siinä mielessä, että koordinoin ja sitten yhdessä sitten vietetään meidän omaa valtuustoryhmämme eteenpäin ja keskustellaan sitten valtuutettujen kanssa aina niistä asioista, mitä kaupunginhallitus meille haluaa antaa ja näistä poliittisista kysymyksistä. Ja mitä asioita päätätte eniten? No lähinnä isommat asiat meillä on tietysti ne, että mitä kaupungissa kulutetaan, miten me näitä yhteisiä verorahoja käytetään, ja tietysti se, että paljonko ihmisiä verotetaan. Meidän politiikka on se, että me yritetään, että ihmisiä ei verotettaisi henkihieveriin. Ja vielä kerran, se kohtuus on se kaikkein tärkein. No sitten, onko työssäne paljon vastuuta? No onhan se tietysti älyttömän tärkeä työ, koska kysymyksessä on järvenpääläistä. Meitä on 44-45 000 ihmistä täällä. Tämä on hieno paikka asua ja elää. Totta kai se on myös vastuullinen. Paineita tietysti aina voi olla, mutta niistä selvitään. Ja onko työsi kivaa? No on. Itse asiassa mä oon tykännyt tästä hirveästi. Tulin tähän 2017, valittiin, ja täytyy sanoa, että tässä on koko ajan oppinut lisää, ja se on kaikkein tärkeintä. No sitten kolmas kysymys, miten koronaviruspandemia on vaikuttanut työhönne? No onhan se vaikuttanut kovasti, hyvin paljon. Sillä tavalla, että meillä nyt nämä kokoukset nähtävästi tulee olemaan tässä määrittelemättömän ajan sellaisia, että me ei oikein tavata, että me nähdään toisiamme vaan netin välityksellä. Ja tietysti tässä tilanteessa kaupungin hallitus on se, joka tekee ne tärkeimmät päätökset. Eli me toivomme tietysti kaikki, että tämä pandemia lakkaisi, että päästäisiin tähän normaaliin tilanteeseen. No kuinka paljon koronatilanne vaikuttaa Järvenpään sisään talouselämään? No kuten tiedätte, meillähän on tulossa isot YT-neuvottelut. Se tarkoittaa sitä, että kaupungin työntekijät joutuu keskustelemaan siitä, että pannaanko heidät pakkolomalle. Tämä on äärimmäisen paha juttu. Me perussuomalaiset ollaan ajateltu se, että se ei tietysti mitään paljon auta, mutta kuitenkin se on semmoinen ele, että kaupungin valtuutetut ja kaupungin hallituksen jäsenet luopus 20% omista näistä palkkioistaan, että me osoitetaan, että me kuljemme yhdessä samassa veneessä teidän kaikkien kanssa. No sitten, miten olette varautuneet koronavirukseen sen jälkeiseen elpymistilaan? No, mä sanon näin, että kaikkein tärkein tilanne on tämä akuutti tilanne, eli että meidän täytyy tästä päästä pois. Ja se on se prioriteetti. Meidän täytyy voittaa virus ja tuhota se, ja niin, että me päästään elämään normaalia elämää. Se tietysti tapahtuu valtakunnan tasolla. Järvenpäässä se tapahtuu tietysti sillä tavalla, että me kaikki pidetään sitä etäisyyttä, ei sosiaalista etäisyyttä, vaan fyysistä etäisyyttä. Ja se on tosi tärkeä. No sitten viides kysymys, minkälaisia suunnitelmia seuraavalle Jykille, ja otetaanko niissä huomioon enemmän oppilaiden mielipiteet? No oppilaiden mielipiteet tulee aina silloin esille hyvin, kun te siellä lähetätte meille terveisiä ja kerrot, että nyt on tässä tämmöinen ja tämmöinen asia, ja meidän täytyy saada sitä ja sitä. Lähettäkää meille tietoa, koska me ei millään saada, meillä on valtava määrä asioita, meidän pitäisi hallita asioita kunnallistekniikasta, rakentamisesta,
verottamisesta, kaikista kunnan asioista. Tulee valtava paletti tietoa, ja jos sitä tietoa ei sitten meille huomauta, että hei Arto, tilanne on tämä, niin mitään ei tule. Eli kaikki tieto, minkä meille lähetätte, se on hyvää. No sitten kuudes kysymys. Järvenpään juhlavuosien 2021 hankkeessa kerrotaan, että kaupungin kulttuuripalvelut varaa 50 000 euroa osallistuvaan budjetointiin. Siitä noin 30% pyritään kohdistamaan nuorille suunnattuihin tapahtumiin, tekoihin ja nuorten kulttuuritekoihin. Mitä nuo tapahtumat voisivat olla? No ensinnäkin olisi tosi hieno semmoinen, että nuoret järjestäisi vaikka tämmöisen kansalaisjuhlan vaikka tuolla esimerkiksi Järvenpää talossa. Ja siellä voisi olla semmoista, että eri sukupolvet voisi tutustua toisiinsa, vanhemmat ja sitten nuoremmat ja kaikki muutkin. Se olisi ollut hyvä juttu. Toinen asia tietysti nuorten kulttuurin kannalta on tietysti se, että mitä nuoret sen, miten he itse lähtevät sen asian viemään eteenpäin. Ja se on teistä kiinni, teidän aktiivisuudestanne. No sitten 7. Tuleeko Järvenpään Prisman ympärivuorokauden auki oleva kauppa? Vai pystyttekö vaikuttamaan siihen? Valitettavasti me ei voida mennä ottaa Kraivelista kauppia, että sanoo, että nyt pitäisi se auki koko vuorokauden. Mutta tietysti voidaan keskustella asioista. Ja no sitten tämä uusi perheellä. Nyt tilanne, meillä oli varmaa tieto, että se lähtee käyntiin, mutta nyt sitten tämä uusi koronatilanne voi vaikuttaa siihen vielä kerran. Tämä tilannehan on vanha, sehän on tämä edellisen valtuustokauden asioita, ja silloin päätettiin tehdä tietty ratkaisu, se sitten meni puihin, ja nyt sitten eletään tilanteessa, jossa meillä saattaa olla tämä Tuusulujärvi 2.0 tuolla vielä pitkäänkin, mutta toivotaan, että se saadaan pois. No 8. kysymys, milloin Järvenpää maksaa velkansa pois? Erittäin hyvä kysymys. Meillä oli valtava negatiivinen tulos tuli tässä näin, ja ennen kaikkea tästä meidän kiusotuista se on niin iso paukku, että meillä ei ollut vielä tästä tietoa. Yllätyksenä tuli sitten kiusoten hallitus. Sillekin asia oli yllätys, mutta joka tapauksessa, että meille tämä tilanne tuli semmoinen, että nämä terveydenhoitokulut kasvoivat valtavasti. No 12 miljoonaa on Järvenpää potti siitä, ja tilanne on se, että me joudutaan nyt miettimään, jos meillä on 32 miljoonan velat, että pystytäänkö me tällä tavalla jatkamaan. Sen takia nämä YT-neuvottelut tulee varmaan, olisi tullut muutenkin, mutta vielä kerran nyt täytyy elää suusäkkiä myöden. Meidän pitää varmaan sellaiset kaikki aloitteet ja kaikki tämmöiset turhat kulut karsia pois. Silloin kun tulee perheelle kova aika, niin silloin pitää elää sen tilanteen mukaan. Velkaa ei kannata ottaa, vaikka nyt se niin halpaa onkin. Ja se, että me nostetaan veroja, johtaa siihen, että ei täällä kukaan sitten kohta enää asu, jos se maksetaan puolet vaikka yhdestä eurosta 50 senttiä. Oho, nyt taas meni tämä tästä näin. Mutta joka tapauksessa niin perussuomalaiset lähtee siitä, että me eletään järkevästi ja sen mukaan, mitä rahaa meillä on. Ja ehdottomasti meidän täytyy ajatella sitä, että se on vastuullisuutta. Jos me otetaan velkaa, se tarkoittaa sitä, että te maksatte ja teidän sukupolvet maksaa. Eli vielä kerran nyt pyritään semmoiseen, varmaan tulee tulevaisuudessa niukkuuden jakamista, voin sen sanoa, ja kaikenlainen tämmöinen turhat lupaukset, ne jäävät nyt pois. Toivottavasti myös kaikilta ryhmiltä. No sitten 9. Olen sitä mieltä, että Järvenpään kaupungissa ei ole yleisesti katsottuna mitään ongelmia, lukuun ottamatta sisäilmaongelmia. Päättäminen näyttää Suomen todella hyviä, kaupunki kehittyy nopeasti. Kuinka paljon olen väärässä? No, näyttää siltä, että sinun kysymyksesi kertoo siitä, että sä oot hyvin optimistinen. Se on tietysti aina positiivinen, hyvä asia. Mutta se, että kyllähän meillä ongelmia aina on. Meillä on suuren kasvuongelmia, koska meillä muuttaa paljon ihmisiä. Ja sitten meillä on tämä akuutti kassakriisi, joka täytyy ratkaista. Ja se, että kulujen täytyy vastata myös menoja. Ja siinä meillä on kova työ, ja sinä voit olla mukana siinä, ja voit olla tulevaisuuden ehdokas. Sinä voit tulla, tervetuloa perussuomalaisiin, kuka oletkin, niin me otetaan nuoria mielellään vastaan. No sitten, mitä aiotte parantaa julkista liikennettä? No ennen kaikkea, kaikkein tärkeä on nämä sujuvat bussimatkat. Järvenpää on semmoinen kaupunki, että se on hyvin laajalle levinnyt, keskusta on aika tiivis, mutta se on myös paljon alueita, joissa elää ihmiset omakotitaloissa. Useimmilla on auto,
mutta meidän ehdottomasti täytyy huolehtia siitä, että niillä busseilla pääsee liikkumaan. Bussien käyttö, se on kaikkein tärkeintä. Sitä pitää aina Järvenpää katsoa. Minun mielestäni oli väärin, että menimme HSL mukaan. Se maksaa meille pari miljoonaa taas vuodessa. Tässä tilanteessa se on niin kuin naula-arkku. Minusta se oli väärä ratkaisu. Me vaan äänestimme sitä vastaan, mutta enemmistö ei valitettavasti tullut meidän mukaamme. No, millaisia ilmastotekoja olet tehnyt? Mä oon miettinyt sitä itse kovasti. Mikä on se paras ilmastoteko? Mä luulen, että paras ilmastoteko Suomessa on se, että me saadaan suomalaista teollisuutta ja suomalaisen tehdä Suomeen. Nimittäin, jos se tekee täällä sitä, niin meillä on ympäristönormit, mutta jos se menee Kiinaan, niin siellä se savuaa, tupruttaa ja tekee paljon, paljon tuota sitä kaikenlaista. Että se on minusta kaikkein parasta, että tuetaan suomalaista teollisuutta Järvenpäässä ja se on se paras ilmastoteko. No sitten, onko pakko Ruotsi rikkaus? No mä sanon näin, että kaikenlainen pakko aina pahasta. Jokainen teistä tietää, että te olette koulussa ja ajatus siitä, että meidän täytyy opiskella monia kieliä ja se voi tuntua jostain pahalta. Mun henkilökohtaisesti on sitä mieltä, että kieliä pitää osata. Itse osaan englantia, kyllä ruotsia, sitten osaan venäjää ja pikkusen muita kieliä, vanhoja kieliä, esimerkiksi kreikka ja hebrea. Olen lukenut, mutta niitä nyt ei paljon enää muista. Mutta joka tapauksessa sanon näin, että jos kieliopiskelu tapahtuu vapaaehtoisesti ja hyvällä mielellä, nyt tämä taas meni tälleen, niin se tarkoittaa sitä, että se oppi ja motivaatio on kohdalla. Mutta jos se toimii niin, että pakotetaan ja on tämmöinen ajatus, että tuota yritetään pakolla saada, siitä ei tule mitään. Mun mielestä sen pitäisi olla Ruotsin vapaaehtoinen. Ruotsi on tärkeä naapuri meille ja totta kai me tarvitaan sitä. Ruotsin kielen taito on myös hyvä. Opiskelkaa, opiskelkaa, opiskelkaa. No sitten asetutko itse ehdolle vuonna 2023 tuleviin eduskuntavaaleihin? Arvoisat kysyjät, mä en vielä tiedä sitä, koska tulevaisuudesta en voi tietää mitään. Nyt tällä hetkellä olen varakansanedustaja Uudeltamaalta. Eli perussuomalaisten varakansanedustaja, ja sekin on tärkeä virka, tosin siinä ei ole mitään tekemistä, mutta sanon vaan sen, että mahdollisesti, mutta vielä kerran, kun tulevaisuudesta me emme tiedä mitään. Voihan tässä käydä niin, että tulee ennenaikaiset vaalit tai jotain muuta. Mutta vielä kerran kiitoksia itselle näistä erittäin hyvistä kysymyksistä, ja toivon, että tykkäsitte vastauksista. Jos ette tykänneet, niin lähettäkää protesti minulle, mä mielellään keskustelen teidän kanssa. Ja vielä kerran, on tosi hienoa, että te olette kiinnostunut oman kaupunginne asioista. Ja mikään niin hienoa kuin Järvenpää. Minun mielestäni kaupungista paras. Kiitoksia teille kaikille. Ja tsemppiä koulutyöhön. Muistakaa lukea aina kirjaa. Myös sitä ruotsin kieltä voi lukea.